Kannattajat kirkuvat täällä katsomossa vappuaaton kunniaksi, kun sinne painaa Suomen hyökkäys Komarov nokelainen pyörällä. Sitten vedetään Komarov kumoon, niin ensimmäinen rangaistus on myöskin tulossa. Suomi hakee sieltä vielä vetopaikkaa, sieltä lähtee Topi Jaakola veto. Ja siellä, jaa, katsotaan nyt sitten, siellä on kyllä sellainen veto tulee, että saapa nähdä, missä se lopulta käy se kiekko. Käydäänkö katsomassa, kilahtaako se tolppaan, ja kyllä puhelimessa käydään, näin on. Nimittäin se tuli niin rajusti takaisin sieltä se Jaakolan veto, että sitä käydään ensimmäistä kertaa katsomassa. Rangaistus on kuitenkin tulossa, 12.08 on erää jäljellä, ja katsotaan, mihin kiekko todellakin kimmahtaa. Sen verran rajusti se sieltä palaa takaisin, että se käydään nyt katsomassa, mikä on lopullinen tilanne. Tämän ottelun päätuomaripari on Baluska Oleinin. Tässä tulee se laukaus, ja tolpassa, no se käy molemmissa tolpissa vielä. Onpas Jaakolan pojasta tullut tarkka poika näköjään, kun molemmissa tolpissa käy kiekko, mutta maaliin saakka se ei mene, ja hetken kuluttua alkaa Suomen ylivoimapeli, mutta käykö se kokonaan viivan paremmalla puolella? Sääntö sanoo, että kiekon pitää ylittää kokonaan maalilinja. Venäläispäätuomaripari tosiaan, minusta aika hyvin vappuun sopiva kaksikko Baluska Oleinin. Toinen tarkoittaa suomeksi vappunaamaria, toinen vappunenää. Katsokaa sanakirjasta, kumpi tarkoittaa kumpaa. 12.08 erää jäljellä. Topi Jaakola, joka laukoo, ei ole muuten leijonapaidassa tehnyt kertaakaan vielä maalia tähän päivään mennessä. Olisiko se ensimmäinen kerta nyt tässä? Vielä kerran sama tilanne. No niin, siinäpä sitä nyt on pulmaa kerrakseen. Kiekon pitää siis kokonaan ylittää maalilinja. Julian Jakobsen on rangaistusaitiossa. Se tulee tästä tilanteesta, eli laita taklauksesta. Jakobsenille 2 minuuttia. No niin, sitten tulee kiitokset luuriin ja katsotaan, mikä on venäläispäätuomarin näyttö. Kansa odottaa kuumissaan. Vappupallot poksuvat kotikatsomoissa ja näyttö tulee tässä, ei maalia. Ja näin ollen Suomi pääsee pelaamaan ensimmäistä ylivoimapeliään ja Jaakolan poikaa se vähän harmittaa. Siinä se meni se ensimmäinen maali ainakin vielä toistaiseksi. Mutta hällä väliä, nyt alkaa ylivoimapeli.